Hyvää päivää, se on Introgreader-gamer täällä. Niin kuin varmasti huomaatte, mutta ekan kerran mä oon jotain opettamassa, niin kuin vaikka introja, koska me tässä videossa opetetaan introja. Näitä tulee 3 osaa, koska mä osaan 3 tapaa tehdä introja, joten eiköhän lähetä vetää. Elikkä eikä te menette YouTubeen näin. Sitten te kirjoitatte tänne intro no text download, näin. Sitten vaikka tästä tämä. Tässä on vaan mainos. Kuinka paljon sulla on rahaa? Ei kiinnosta. Oho, nyt lagii. Vaikka nyt toi 9. Eiku, joo. 9. Virta lukituskuvia. Sitten me päästään Chromeen. Save from. Free online. Tää. Mä pahoittelen tosta. Kun tuossa reunassa näkyy toi recordsable.mobi. Tuossa download, painatte vaan siitä, sit se downloadaa sen tuolla. Monelle ei ole varmaan tuolla oikeassa alakulmassa tätä, mutta mulla on. Free intro, lataus valmis. Videosoitin vain kerran. Sitten kattokaas tällainen intro. Meidän pitää laittaa tuohon vaan teksti. Elikkä sitten te lataatte tällaisen kuin KineMaster. Menette sinne. Sitten te painatte tuosta plus skip. Sitten media browser. Sitten download. Sitten tässä näkyy tää meidän intro. Sitten yes. Sitten se näkyy täällä tällaisen. Oho, siis ihan täältä kokonaan. Sitten kun me halutaan siihen teksti. Mä laittelen tätä pausille aina. Niin, layer, text, intro, creader, gamer, näin. Noin. Sitten text fontti. Sitten kun latin lataatte sieltä, sitten lataatte tämän Bangersin. Tää Bangers on ihan paras. Sitten Introgreader-gamer. Sitten vaan hetkonen background. No. Glow. Outline. Musta. Sitten me katsotaan video. Hetkonen. Nyt mun pitää muokata kohta. Ehkä tää background color ei näytä ihan niin hienolta. Okei, siinä. Sitten
käynnistetään. Älä laki. Näin. Sitten tästä layer. Ei teksti. En tiedä. Ihan sama. Ihan sama. Tällä intro tässä tuli tosiaan. Vois laittaa oikeastaan tehdä alla kuukin. Layer text intro creator gamer. Miksi mä puhun noin oudosti? Text fontti bankers. Sitten nyt lähdetään video. Sitten lähtee. Muuten vois vielä vähän muokata. Ein animation pop. Out animation slide right. Yes. Oh nice. Then pop. Slide up. Speed. Ja sitten tässä on meidän intro. Joo, tällä kertaa. Eikö se olisi mun mielestä? Mörrö.